Terve. Tänään meillä on tarkoitus käydä hieman läpi Tara Pro-kuulokkeita. Pikku juttu. Tänään on sitten tarkoitus katsoa vähän tarkemmin näitä Tara Pro-kuulokkeita. Tarkasti ja lyhyesti. Pari videota sitten avattiin tämä paketti ja katsottiin, mitä tämä pitää sisällään. Ja sieltähän me löydettiin nämä kuulokkeet. Ja kuljetuspussi, latauspiuha, tämmöinen pieni, ja itse kuulokkeet. Ja nämä nyt on tämmöiset johdolliset versiot, joissa on sitten tämmöiset korvaevät. Näitä oli 3 eri kokoa, joista voisi valita itsellensä sopivan. Sitten täältä löytyy toi pikku klipsi, jolla sitten saattoi laittaa tästä tämän paitan kiinni. Pystyy kiristämään tai sitten löysentämään riippuen miltä tuntuu. Tästä löytyy tämä ohjausyksikkö. Äänenvoimakkuuden säännöt pois päälle. Voi vastata puhelimeen. Tuosta löytyy mikrofoni puheluita varten. Ja mikä kätevää näissä kuulokkeissa, kun nämä laittaa näin yhteen, niin nämä katkaisee yhteyden puhelimeen. Eli nämä ei jää turhaan päälle. Ja mä nyt on käyttänyt näitä montakohan viikkoa. Muutaman viikon. Ja täytyy sanoa, että ne on kyllä ihan mukava käyttää. Parasta näissä on toi 14 tunnin akun kesto. Eli oikeastaan koko tämän testin aikana ei ole tarvinnut kertaakaan miettiä sillä, että nyt kun mä lähden lenkille, paljon näissä on virtaa. Näissä on aina ollut se virta. Mä oon käyttänyt näitä arjessa työmatkoilla, kuunnellut musiikkia töissä. Kotona sitten kuunnellut televisioääntä näistä ja totta kai lenkeillä ja sitten kun olen käynyt matolla juoksemassa, niin siinä on hyvin pysynyt päässä, ei mitään ongelmaa. Ja tosiaan 14 tunnin akun kesto on voinut silloin, aina kun pistää virrat päälle tai ilmoittaa paljon on akkua jäljellä, että sitten pystyy vatku tietää, että se on loppumaisillaan tai puolivälissä, niin sitten laittaa vähäksi aikaa lataukseen ja ei ollut mitään ongelmaa. Istuvuodesta nämä istuu tosi hyvin. Laitetaan korvaan kiinni. Voi laittaa normaalisti näin, että tämä roikkuu niskan takana ja sitten sä pistät tästä lenkillä paitaan kiinni vaihtoehtoisesti. Tämä pää liikkuu tässä. Tämä on mahdollista säätää. Nyt se on ylöspäin. Ylöspäin. Jos laitat tän näin ylöspäin, niin pystyt tuosta kiepauttamaan sen korvan yli, jolloin se pysyy vähän tukevammin paikallaan. Ihan sellainen pieni varoituksen sana, että jos olet lenkillä ja se on sulla näin perinteisessä käytössä, tuntuu, että tämä irtoaa, haluat alkaa säätämään sitä, niin sit menee vaikeaksi. Et jotenkin vaikea hahmottaa juostessa, että mihin suuntaan sä oot näitä säätänyt, ja varsinkin sen jälkeen, kun juokset siinä vauhissa, onko tää nyt sitten ylhäällä vai alhaalla tää johto täällä, et se nyt on vähän ikävää. Mut kaikkea ei voi saada. Kokonaisuutena on tykännyt tosi paljon perinteisiin sellaisiin, mitä tuo aikaisemmin ollut testissä, pelkki nappikuulokkeet, niin toiminta-aika on ehdoton plussa. Juostessa, niin tämä naru toki vähän haittaa. Nämä aika hyvin blokkaa ääntä nämä kuulokkeet, että sen kanssa pitää olla varovainen tuolla kun liikkuu. Hankala kuulla liikenteen ääniä. Jos kirjoitat liian tiukalle, kun käännät päätä, niin sitten tämä rupeaa vääntää pois korvasta tätä kuuloketta. Ja muutenkin kun tämä on tavallisesti kiinni, niin kaikki äänet, mitkä osuu, tai jos tämä osuu takikauluksen tai muualle, niin se kuuluu vielä hankausääni näistä kuulokkeissa. Kokonaisuutena on kyllä tykännyt tosi paljon. Jäiköhän mulla jotain sanomatta, mun pitää tarkistaa. Sä voit säätää näiden ääniprofiilia ihan niin kuin oli noiden muidenkin Jaybirdin kuulokkeiden kanssa. Että jos tavallaan se perus ääniprofiili ei miellytä, niin voit säätää sitä haluamaksesi. Nämä on sateenkestävät. Voisi periaatteessa upottaa veteenkin, mutta jokainen ihan omalla vastuullaan. Nämä ei ole kuitenkaan tarkoitettu mihinkään uimiseen, niin mä en näe oikein tarvetta, miksi mun pitäisi upottaa näin johonkin veteen. Mutta jos nämä vahingossa tippuja ja nokkia nostat, niin periaatteessa näiden pitäisi toimia senkin jälkeen.
Ja siinä varmaan ihan lyhykäisyydessään. Jos sitten mietitään, tämä oli tämä Tara Pro-malli. Ja täältä meitä löytyy sitten tämä tavallinen Tara. Että mitä näillä on eroa, niin suurin ero on se, että tässä on 14 tunnin akun kesto ja täällä se on 6 tuntia. Eli se on nyt tavallaan kompromissi sille, että näitä sun täytyy ladata vähän useammin. Että jos käyt juoksemassa jonkun peruslenkin, kuuntelet vähän työmatkalla, sit sulla olisi joku pienempi 2 tunnin harjoitus, niin voi olla, että se akku ei kestä sitten ihan loppuun asti. Ja totta kai, kun on tällaisia ladattavia juttuja, niin näiden akku heikkenee sitten vääjäämättä jossain vaiheessa, niin mun mielestä näissä on enemmän pelivaraa näissä Pro-mallissa, kun taas tässä sitä on vähän vähemmän. Mutta jos et sä tee mitään pitkiä harjoituksia tai sitten vaihtoehtoisesti latailet sitä vähän useammin, niin pärjät kyllä ihan hyvin tälläkin. Ja Pro-mallissa on kuljetuspussi mukana, eli käytännössä sun on helpompi kuljettaa tällä taas kaapelia koko ajan mukana. Ja lataus oli vielä se, että tämän Pro-mallin 5 minuutissa tähän pystyy lataamaan 2 tunneista käyttöaikaa, kun taas tavallisessa niin 10 minuutissa saat 1 tunnin. Se on vielä pakko mainita, koska tämä on jotenkin mun mielestä erikoinen ongelma. Eli kun laitat tämän kuulokkeet tänne pussiin, nämä kuulokkeet painaa 20 grammaa ja nämä painaa vielä vähän vähemmän, tämä tavallinen malli. Tämä pussi on tosi ohut. Jos sä pistät tämän taskuun, niin monta kertaa kävi vähän semmoinen fiilis, että onko se kuulokkeet mukana, missä ne on, onko ne puonut jonnekin. Varsinkin näiden aikaisempien, mitä me testasin, missä oli semmoinen isompi kotelo, jonka tuntui helposti, että onko se taskussa vai ei. Mutta kun tämän pisti farkkujen taskuun, niin oli vähän semmoinen fiilis, että onko se sillä vai ei. Tässä näin lyhykäisyydessään nämä kuulokkeet. Jos haluat lukea vähän tarkemmin, löytyy tuosta alhaalta linkki juoksufoorumin tuohon testiraporttiin, missä on sitten käyty vähän tarkemmin läpi näitä, minkälaisia nämä on. Ja jos nyt katsot tätä videota tällä viikolla, kun mä julkaisin tämän, niin tämä Pro-malli oli tämä, mitä mä testasin. Ja tämä perusmalli olisi nyt se, minkä mä arvon sitten pois. Eli meidän juoksufoorumin Facebook-sivulle ja sieltä löytyy sitten tämän arvonta. Laitan linkin kanssa tuohon alas. Niin sinne kun meet ja osallistut arvontaan, niin voit voittaa tämän itsellesi. Arvonta on nyt voimassa, pistetäänkö lauantai-iltaan asti. Ja sit mä pistän sunnuntaina viestiä sille, kuka tämän voittaa, ja maanantaina kuulokkeet postiin. Ei näistä muuta. Ei muuta kuin osallistumaan.